Tässä jaksossa Heidi ja Elixir kokeilevat kuntosalien uutuutta, eli TRX-harjoittelua. On se ihanaa tää treenaaminen. Mutta ennen kuin kiinnitetään Heidi takaisin niihin TRX-remmeihin, niin palataan ensin tunti taaksepäin ja alkulämmittely. Tänään meillä oli Heidin kanssa lämmittelysessio tuossa juoksumatoilla, eli käveltiin siinä ripeästi ja otettiin semmoinen kunnon lämpö sitä kautta. Kello on kuitenkin jo sen verran, että mä oon syönyt aamupuuron, olisikohan sitten joku 3 tuntia. Okei. Se on vähän semmonen, niin kuin, vetää 9 minuuttia kävelyä, niin semmonen niinku, ei oikein, rupea vähän hyydyttää. Eikä, hei, come on, nyt! Tiedätkö mitä me tehdään? No. Stoppia. Emergency stop. Nyt me lähdetään hakemaan sulle pieni välipala tuolta. Okay. Heidillä oli jäänyt vähän ravintopuoli vähäiselle, eli siitä oli jo monta tuntia, kun hän oli syönyt viimeksi. Se on aika tavallista, että ihmiset tulee salille kiireessä ja ei ole syönyt pitkään aikaan ja on energiat alhaalla. Ja sen takia useasti treenin teho jää huonommaksi. Siihen sitten oli vähän puututtava ja lämmittelyt pistettiin poikki ja mentiin hakemaan vähän välipalaa. Täällä on vaihtoehtoja. Mä luulen, että me otetaan tätä. Tää on tosi hyvä. Tässä on nimittäin vitamiineja, proteiinia, mineraaleja. Tää on tosi hyvä energiajuoma nimenomaan vähän ennen reeniä. Siitä saa hyvää energiaa nopeasti. Ja lisäksi siinä on hyvä yhdistelmä proteiinia, vitamiineja ja kivennäisaineita, joita kaikki treenaajat tarvitsee. Evoke voi käyttää aika monella tapaa, mutta se on ennen kaikkea hyvä käytettäväksi ennen urheilua tai ennen kuntosalille menoa. Et siitä saa hyvää lisäenergiaa juuri ennen treeniä. Tai sitten se voi käyttää esimerkiksi valmistavana välipalana ennen kuin menee urheilemaan. Moni urheilija käyttää tai kuntoilija myös tätä ennen aamutreenejä, jos tykkää aamutreenejä.